Morjesta ja oikein hyvää keskiviikkoa. Ainakin tänään on keskiviikko ja työpäivä ohi. Nyt mennään salille. Mennään sinne Tatulle, Rymättylä. Mun mielestä mä voisin melkein sanoa, että se on Suomen paras voimamessali. Tarkoitus oli tehdä tänään ainakin heittää säkkejä ja vähän niinku testata, mitä toi hauis kestää. Niitä painoja ja juttuja, niin ei mitään. Nyt mennään. No niin, tosta pitää saada ylimmäisestä 4 metriä 20 senttiä. No niin, lämmittelyssä toi ekalla heti vähän sattus tästä. En uskalla kyllä millä täysillä heittää. Mutta 18, 20, 22, 24 ja 26 kiloa. Ei millä uskalla täysin heittää. Mut kyllä niinku tuntuu, että voima on heittää. Olis niinku myös pohket. Pohket on myös semmoset, että aika koska nekin repesit tai repes oikeapuolinen pohja. No. Teen muutama yksittäistä heittoa. Sit se riittää muskon. Tein muutama yksittäistä heitto ja sitten kävi näin. Se jäi säkki sinne ylös. Käsipainoa punneruksessa 70 kiloa yrittäisin niinku ilman jalkapotku tai ainakaan ei mitään semmoista iso potku niinku vaan niinku raakavoimalla työntää se ylös, niin siinä ruppes hauissa, ei nyt sattuma, mutta se kiristi oikein kovaa. Mä en tiedä miksi yleensä kun pystypunnerusta teet, niin ei sit se hauis mun mielestä ei pitäisi niinku niin paljon ottaa osuma siinä, mutta nyt se jotenkin otti ja jätin sen kesken koko sen nostoon, niin kyllä voima olisi. Sitä on monta kertaa punnelta niin kuin ton tyylillä, ettei käyttä kauheasti jalkoja. Sitten kokeilin säkin kantoa, siinä oli 100 kiloa. Meinasin, että siinä saattaa ehkä sattua se hauis vähän pahemmin, mutta itse asiassa se ei sattunut yhtään. Varmaan sen takia, että mä otin oikean kätellä siitä solmusta kiinni. Ja ei se niinku hauikselle ei tullut niin paljon kuormitusta. Sitten mä sain sen hyvin syliin. Ja se kävely ei ollut kyllä mitään nopea. Ei pystynyt, koska pohket on semmoset niinku jäykät ja
kans vähän niinku kiristää ja ei uskallut vaan kävellä nopeasti. Pelkäsin vaan, että neikin repee. Että otin vähän niinku, säästin vähän siinä. Tein myös etupito. Siinä oli 30 kiloa. Videosta voisi katsoa, että semmonen no, 30 sekkaa tai vähän vajaa. No, mä en osaa edes sanoa, että onko se mitään kauhean hyvää tai... Jotenkin muistan, että mä olen 30 kiloa pitänyt siinä joku, just siinä lähellä 30 sekuntia, pari sekuntia ehkä päälle, niin ihan ok sanota näin. Siitä on nyt tyyli semmonen 3 viikkoa kisoihin. Siinä ajassa pystyy parantumaan se hauis ja pohket ja kaikki niinku niin paljon kuin ne pystyy. Mutta ei ne ihan täysin kunto tule, sen mä voin kyllä sanoa. Että. Mutta it is what it is. Nyt menen kotiin ja teen semmoisen koiran kanssa menen lenkille. Todennäköisesti ei nyt pitkä matka, mutta tehdään semmoisia lyhyt joku 50-metrisiä pätkiä ja juostan. Niin kuin tehdään mä niin starttiin semmoista. Tai niin kuin, vähän niin kuin pikajuoksu, mutta kuitenkin siinä näin, että ei sattuisi pohkeelle mitä pahempaa. Nyt kun mä ajelen tästä kotiin päin, rupesin miettimään, että miten paljon niin kuin loukkaantumisia on ollut tämä vuonna, sanotaan vaikka Suomessakin, Suomen niin kuin voimailupiireissä, varsinkin voimamiespiireissä. Niin jos lähdetään vaikka siitä, että itse olen vasen hauis on kevyesti repennyt, se ei ollut mitään pahaa. Sitten se oikea hauis, se oli vähän pahempi nyt, että se on pienempi jännän puoliksi poikki. Sitten oikea pohja ja 2 kertaa repennut. Niin sitten talvella oli Jarkko Marina, hänen meni hauis ihan poikki. Jarno Kirsela joku 4-5 viikkoa, 6 viikkoa sitten hauis ihan poikki. Sitten nyt viikonloppuun oli jossain päin kisat. Siellä meni toisella pohja ja toisella meni hauis, repes. Niin sitten siinä on vielä yksi jätkä, mä en muista nyt nimeä, hänelläkin hauis repenyt. Otetaan vaikka sitten voimannostopuolella. Tiedän yksi kaveri kävi joku tyyli 4 viikkoa sitten hauis leikauksessa, koska se meni poikki maastavedossa. On siinä varmaan muitakin nyt, mitä ei tule ihan heti mieleen. Mutta no, puhumatta siitä ulkomaan kisailijoista, niin kyllä sielläkin löytyy, sanotaan vaikka se Ervin Tootsi, kenen kanssa mä menen sinne pari kisoihin, niin hänellä viikko sitten, tai pari viikkoa sitten repes toi pylly. Niin, no itse asiassa joo, no kaikesta pahin, mitä on ollut tämä vuonna. Siitä oli itse asiassa lehtijuttukin. Tosi harmillista, niin kätämyöntä puolella. Mies meni, mä tiesin sitä miestä, niin se oli kisoissa ja sit kun väännöt olit väännetty, niin se siitä kätänvääntöpöydältä oli lähtemässä pois ja sytä pysähtyi. Ja sitä miestä valitettavasti ei oo enää. Niin mietin vaan, että miksi niinku nyt viime aikoina tommosia kaikenlaisia repemiä ja muitakin semmoisia terveysongelmia aika paljon niin kuin voimailupiireissä. Et, niin kuin mä itsekin, niin en mä ole tehnyt mitään niin kuin kauhean eri tavalla nyt treenannut tai jotain semmoista. Okei, ehkä jotain niin kuin nesteitä ja suola ehkä olin saanut liian vähän, et ehkä sen takia, mutta muutenkin, ei mun mielestä näin paljon niinku loukantumisia, en kyllä heti muista, että olisi ollut niinku, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana. Tai sanotaan, niinku, mä en niinku, tiedä, että olisi niinku, näin paljon repemiä yhtä aikaa, yhtä äkki tullut. Et kyllä niitä repemiä sattuu kaikenlaista koko ajan, mutta onko se sitten sattumalla, että nyt sanotaan viimeisen puolen vuoden aikana on niinku, näin paljon. Oikein niin kuin helvetin paljon. En tiedä. No,
että mä menen nyt kotiin, syön vähän, sitten menen koiran kanssa lenkillä juoksemaan ja ei tästä mitään muuta. Me lähten taas seuraavaan video parissa ja jos et ole pistänyt vielä kanavaa seuranta, niin nyt olisi aika. Ei mitään. Se olisi moro.